missä työryhmissä kukin on ollut ja millä tavalla ovat olleet paikalla. Työryhmät ovat työskennelleet aktiivisesti, eli viime vuonna toimi talouspoliittinen työryhmä, sivistyspoliittinen työryhmä, hyvinvointipoliittinen työryhmä, kansainvälisten suhteiden työryhmä. Kiitos, että laskea. Ja yksi kymmenes. No niin, kiitoksia Tanien. Todella kulunvalvonta oli tehokasta. Menin tuohon, niin ohjattiin, että ilmoittautumistiskille pitäisi mennä. Sitten oli ilmoittautumistiskiltä lähettykin käymään ulkona jäähyllä ja naputtelin siinä. Mutta onneksi päästelet sisään. Mutta tosiaan, hyvää iltaa kaikki ja tervehdys Demari Nuorista kokoomuksen Nuorten Liiton liittokokoukselle. Ja kiitos kutsusta, että pääsin paikalle poikkeamaan. Nyt ihan aluksi haluan kiittää nykyjohtoa hyvästä yhteistyöstä. Se on ollut niin hyvää kuin se oikeastaan voi olla. Ihan kaikesta ei olla oltu samaa mieltä todellakaan, eikä se niin justi olekaan, mutta hyvä yhteistyö poliittisten kesken on erittäin tarpeen näinä aikoina, koska olemme useutta sitä elikästä pohdiskelleet, että politiikan uskottavuus on näinä päivinä aika heikoissa kantimissa ja sitä on nimenomaan kipeästi parannettava. Demokratia kaipaa puolustajia ja en ainakaan itse tiedä, että missään maassa olisi toimivaa demokratiaa ilman puolueita. Joten kaikkinensa homma olisi saatava toimimaan ja siihen tarvitaan myös tällaista vähän ehkä epäpyvääkin yhteistyötä. Kisailua tietysti kuuluu käydä ja tullaan kyllä Demarinuorissa jatkossakin teitä muistuttamaan silloin, kun olette väärässä asioista. Olisin kieltämättä ollut ihan hauskaa seurata, kun täälläkin salissa ihmiset ovat kovasti huolissaan aina tästä vapaudesta. Se taitaa olla teille tällainen keskeinen asia. Danielkin on kovasti jokaisessa kannanotossa tuntuu, että tämä ihmisten vapaus on se johtoajatus. Ja ihan kiva juttu, mutta samaan aikaan, kun puhutte vapaudesta, niin sitten kokoomusnuorissa on aina taputettu käsiä yhteen silloin, kun hyvinvointivaltiota ollaan ajettu alas. Ja minä en tiedä, että voiko täällä kukaan rehellisesti väittää, että esimerkiksi työttömän yksinhuoltajan tytär tai perijäsuvun Vesa olivat aidosti samalla lailla vapaita toisaalta tekemään niitä asioita, mistä tykkää, toisaalta myös menestymään, mikä meille sosiaalidemokraateillekin on tärkeää, että ihmiset ovat vapaita menestymään. Mutta näinhän se on. Ei se toimi sillä lailla, jos yhteiskunnan palvelut ei toimi, yhteiskunnan koulutusjärjestelmä ei ole kunnossa, niin ihmiset eivät aidosti ole vapaita. Ja kyllähän se näin on, että laaja asiantuntijakonsensus on sen ympärillä, että esimerkiksi nämä koulutusleikkaukset, mitä hallitus tekee, niin eivät varsinaisesti edistä taloudellista kehitystä, puhumattakaan sitten inhimillisestä kehityksestä. No minä voisin luetella näitä erittäin pitkään, koska hallitusohjelmakin on pitkä, mutta jääköön se toiseen kertaan. Mutta kun minä katselen tässä ympärille ihmisiä ja aamulla vilkaisin peiliinkin, niin ajattelin, että juuri meillähän menee aika hyvin tällä hetkellä. Näin niin kuin suurin piirtein. Mutta kun ei tässä olekaan niin kuin meistä kysymys. Tässä on kysymys yhteiskunnan tulevaisuudesta, tässä on kysymys kokonaisuuksista. Ja siksi toivonkin tässä liittokokousväelle, kun näitä aloitteita täällä sorvaatte ja käytte poliittista keskustelua, niin voisi olla ihan paikallaan, että jokainen katsoisi omaakin nenää pidemmän. Mutta noin muuten toivotan teille oikein hyvää liittokokousta. Ajattelen itsekin jäädä tänne seurailemaan, ellei järjestysmies heitä sinulla saman tien pihalle näiden vuoden jälkeen. Mutta toivon teille viisata päätöksiä, kohtuullista menestystäkin, koska Suomi tarvitsee järkevän oikeiston, joka ymmärtää, että sitten on tärkeämpää etsiä ratkaisuja kuin kisailla siitä, että kuka on eniten oikeassa tai kuka on eniten väärässä. Koska aikojemme suuria vitsauksia on populismi ja välinpitämättömyys tutkittua tietoa kohtaan. Ja sellainen niin kuin näpertely ja päätökset tulevien sukupolvien kustannuksella ja pikkunokkelat sutkautukset vain heikentävät politiikan uskottavuutta. Populismia ei voiteta populismilla. Tarvitaan reformistista politiikkaa ja ehkäpä myös toimivaa sinipunaa yhteistyötä. Ja vielä ensin, koska meitä demareita aina moititaan siitä, että
me olemme mielellään aina jakamassa kakkua ja miettimässä sitä, että kenelle annetaan vähän lisää rahaa. Emmekä ole sitä niin mielellään leipomassa, niin minä olen tuonut tänne tuliaisiksi oikein runsaan palan kakkua. Toivon, että jaatte sen solidaarisesti, oikeudenmukaisesti ja tasa-arvoisesti. Kiitos. Tuleehan Daniel loppumaan se vastaan. Siin. No niin. Ja kokous osallistujat, Dear International Guests. On ilo nähdä teidät kaikki jälleen koolla kokoomuksen nuorten liiton liittokokouksessa. Kuten olemme jo eilisen ja tämän päivän aikana todistaneet, on tämä jopa ainutlaatuinen platformi paikka käydä keskustelua poliittisista teemoista. Olen myös äärettömän iloinen siitä, että olemme tänä vuonna painottaneet nimenomaan keskustelua poliittisista kysymyksistä niin, että olemme saaneet energiaamme kohdistettua olennaiseen siitä keskustelemiseen, mikä on KRL:n suunta, mikä on puolueen suunta, mikä on Suomen isänmaan suunta. Tälle keskustelulle, tekemisellemme ja tulevaisuuden linjaamiselle meillä on ollut pohjana kuluva vuosi ja sen aikana tapahtuneet asiat. Ajattelin muutamalla saralla katsoa taaksepäin siitä, kun itse astuin tähän tehtävään siihen, missä nyt olemme, ja muutamalla ajatuksella katsoa tästä eteenpäin. Jos me katsomme vuotta 2016, näen sen olleen KNL:lle sekä poliittisesti että järjestöllisesti eteenpäin menemisen vauhdikkaankin sellaisen aikaa. Poliittisella puolella se näkyy erityisesti puoluekokouksessa saavutetuilla erinomaisilla tuloksilla. Minusta KNL omalla aktiivisuudella ja aloitteellisuudellaan onnistui osoittamaan koko kansalliselle kokoomukselle sen suunnan ja linjan esimerkiksi talouspoliittisissa kysymyksissä, elinkeinopoliittisissa kysymyksissä, mihin puolueemme nyt kulkee. Ja vain se aktiivisuus, jolla me erityisesti puoluekokouksessa veimme näitä politiikkatavoitteita eteenpäin, on luonut erinomaisen perälaudan sille päivittäiselle työlle, mitä arvoedustajat tekevät, mitä me muut politiikan parissa työskentelevät ihmiset päivittäin hallitustyössä, pitemmän aikavälin poliittisessa suunnittelussa, vaalitavoitteiden asettelussa, asemoitumisessa ja politiikassa teemme. Koska nyt, ainakin allekirjoittaneella, on erinomainen perälauta
sanoa, että monet asiat eivät ole vain KNL-ajatuksia tai ideoita, vaan ne ovat kansallisen kokoomuksen linja, jota meidän tulee kaikessa tekemisessämme noudattaa ja jonka pohjalta meidän pitää isänmaata eteenpäin viedä. Toisaalta meillä on ollut myös onnistumisia sen pohjalta, mitä edellisen vuoden erityisesti eduskuntavaalien yhteydessä tehdyn työn aikana saimme aikaan. Viime vuosi oli niin sanotusti KNL-jytkyn vuosi eduskuntavaalien näkökulmasta. Monet meidän puheenjohtajat, viimeaikaisetkin puheenjohtajat, tulivat valituksi eduskuntaan ja näkisin, että tämä voittokulku jatkui myös puoluekokouksessa, jossa kansanedustaja Antti Häkkänen valittiin puolueen varapuheenjohtajaksi. Ja toisaalta myös itse asiassa taannoissa kehityksessä, jossa esimerkiksi kansanedustaja Mykkänen nousi, entinen KNL-puheenjohtaja, myös erittäin uudistushenkistä linjaa vievällä politiikallaan puolueen ministeriryhmään. Ja tällä sekä linjojen vetämisellä, paaluttamisella, eteenpäin puskemisella, että tällä henkilöiden kautta tapahtumalla vaikuttamisella, sekä kolmantena sillä päivittäisellä operatiivisella työllä, mitä allekirjoittanut ja kaikki me omissa tehtävissämme teemme, me saamme eteenpäin täälläkin tänään ja tänä viikonloppuna asettamiamme tavoitteita sekä aikaisempina vuosina edistämämme linjaa. Myös järjestelmällisellä puolella minusta on otettu harppauksia eteenpäin. Me olemme paaluttaneet sellaisia tietynlaisia perusfundamentteja, jonka päälle me pystymme nostamaan entisestään toimintamme tasoa. Me pystymme muuntautumaan entistä houkuttelevammaksi poliittisesti nuorisojärjestöksi ja vahvistamaan tekemistämme ja toimintaamme sen usein teesinä pitämämme Suomen vaikutusvaltaisin poliittinen nuorisojärjestö takana. Koska mekin välillä pidin puoluekokouspuheen, monet teistä olivat siinä paikana, jossa sanoin, että kokoomuskin on taantunut hieman sloganien puolueeksi käytännön tekojen kanssa. Meillä on itse asiassa tällä samanlaista pientä vaivaa ollut myös kokoomusnuorissa ja näin, että järjestöllisellä puolella me olemme saaneet NS-lupauksellemme, jäsenillemme, meistä kiinnostuneille ihmisille entistä vahvempaa katetta. No, nyt ollaan kuljettu eteenpäin joitakin askelia ja näen, että vauhti tästä vain kiihtyy. Jos me katsomme tulevaan vuoteen, meidän täytyy tähdätä kaikki tekemisemme kuntavaaleihin ja sen jälkeen pidettäviin maakuntavaaleihin. Ne ovat molemmat sellaisia, me pidämme eduskuntavaaleja suuressa arvossa ja niillä on iso ja näkyvä merkitys, mutta olen monissa yhteyksissä jopa hieman yllättänyt sanomalla, että itse asiassa kuntavaalit ja varmastikin vastaisuudessa maakuntavaalit tulevat olemaan KNL:n näkökulmasta vieläkin keskeisempiä vaaleja, koska ne ovat niitä paikkoja, joissa nuoret ihmiset saavat käytännössä vahvaa poliittista vastuuta ja pääsevät kasvamaan vieläkin vaativampiin tehtäviin ja vaativimmille paikoille. Toisaalta taas politiikassa meidän on syytä jatkaa tavoitettamme siitä, että me saamme siirrettyä kokoomusta, joka välillä naantuu näperteleväksi, pikavoittoja hakevaksi toimijaksi tällaisesta positiosta kohti aidosti uskaliasta tulevaisuuteen katsovaa länsimaista oikeistolaista reformipuoluetta. Ja tämän pitää olla se suunta ja niissä erityisesti lähiaikoina tulevat jatkossakin korostumaan nämä talouspoliittiset, elinkeinopoliittiset kysymykset, joista olemme jo keskustelua käyneet, mutta myös erityisesti tässä ajassa ulko- ja turvallisuuspoliittiset kysymykset, joista hyvänä starttina ja kärkenä on esimerkiksi vahva kannanottomme ja mielenilmauksemme tulevalla viikolla ajatellen Syyrian tilannetta ja Venäjän toimia siellä. Minusta Paavo Kähkönen edellisessä puheessaan hyvin kuvasi sitä pohjaa ja vastuuta, jolle me omaa toimintamme rakennamme, sitä velvollisuuden tuntoa, joka meillä täytyy olla, kun viemme eteenpäin KNL:ää, kokoomusta ja isänmaata. Näillä sanoilla haluan toivottaa meille vastuullista liittokokouksesta tulevaisuuteen katsovaa, mutta vastuumme ja velvollisuutemme tuntevaa liittokokousta. Toivottaa teille vielä kerran kaikki tervetulleeksi ja todeta tai julistaa juhlalliset avajaiset avatuksi. Kiitos ja tervetuloa.